Moro! Eli mä teen nyt tämmösen videon, missä mä kerron miksi 12 pinaa on pimeälle. Jottikin mielestä mulla on kaksoisveli, mut jottikin mielestä mulla on isoveli. Jottikin mielestä esimerkiksi mun kyrpä on 5 senttimetriä ja se on joku 185. Siinä on pieni ero. Sit me vedetään käteen. Mä en tällä hetkellä ratsasta sinänsä ketään, mä käyn vaan salissa runkaamassa. Et se nyt on lähinnä se mun harrastus tällä hetkellä. Hakkuu on seksi, sori työtä, mut se on ihana! Se on jotenkin... Mä oon ihan in love. 22 ja 45. Oot sä ennen näyttä musta kuusinaa? No en oo. Melkein aina kun mä punaa, niin mä nielasen, mut mä en tiedä miksi. Vaikka kaikki sanoo, että se ei oo terveellistä, mut mä jotenkin vaan mussutan sen, se on niin hyvää. Kuka vitun terveerti keksii näitä sana miksi auksii fuck you. Mä menen vittu Turkuun. Terve! Siinä on sulle turri oikeesti. Tämä on vettä. Eli mä menen näiltä näkymin syys. Vähän niinku säjäs, mut niinku sos. Saas siis. Niin se olisi... Saa nähdä mitä elimääräs. Moro! Eli mä teen nyt tämmösen videon, missä mä kerron 2 kertaa 2. Se on 4. Oi, iPad. Kuule Fellini. Että mitä?